Co se sloge? Brian, just forget it. Stop that. You need to take care of yourself. Got Mac patched up. Let's take a look at you now. Oh, looks pretty nasty right about here. Miksi me kuulla tuota Jedin ääntä? Häiritsevää. Tulee vaan teksti tuohon. Miettikö, jos meillä ei olisi tekstejä? Alex, you made it. Charlotte, right? Charlotte, hauska tavata viimein. I'm sorry you had to see that fight. What a terrible first impression. Dad, I'm taking Gabe to the station. We need a first aid kit that doesn't predate the discovery of bacteria. It's fine, I don't need to go. Ryan knows what he's doing now, you just go with him. Se on vähän vaan punainen, eikä sitä nyt tarvii. Te saatte patchattua sen Mackin tuolla. Se sen naama oli enemmän verillä kuin... Okay. Oh man, nyt me enää tänne ilman meidän veljeä. Well, there goes my bartender and my backup bartender. Anna yksi kalja säätää. I love that. It's a falling star? Yeah. Or rising. Depends on the day, I guess. Loistava. So, what's it doing today? Se on varmaan nousemassa. Kaikki on ihan hyvin, eikö niin? Me ollaan näkemässä meidän veljeä kaikkien näiden vuosien jälkeen. Rising, for sure. First day of my new life. Ensimmäinen päivä meidän uudessa elämässä. Good. I'm glad Max's stupidity didn't ruin everything. I heard Ethan gave you an issue of his comic. He obviously thinks you're really cool. He's a great kid. I know literally nothing about kids, but he seems like one of the good ones. I appreciate that. He's my favorite person. Ja se meinas haluu kuolla kaivoksissa, mutta ei siitä sen. By the way, thanks for telling us about the mine. Ethan's not allowed up there anymore. Yeah, no problem. Mä pilasin Ethanin loppuelämä, se saa enää mennä sinne. You did the right thing. Beef pie special. Watch the gravy. Jed, you didn't have to. Now, Ryan said you're skipping dinner. No starving artists on my watch. I do have to get going. I'm making some pieces for the spring festival, and they have to be done tonight. Sorry I couldn't talk longer. Oh, that's okay. So glad you're here, Alex. I'm looking forward to getting to know you. Yeah. Same. Same, same. Bye. Thanks for supper. Yep. Olispa se näyttänyt sen ruuhun. Mä halusin, mulla on vähän nälkä. Mä olisin halunnut nähdä. Mä olisin halunnut syödä mun silmilläni. Beef pie kuulosti aika hyvältä. Katso, siellä on se Mac. Käydäänkö tunnustelemassa? Ja täällä on lisää arcade-peliä. Päästäänkö me pelaamaan tuota ajopeliä? Turbo Kart. Tää on hyvin tyypillinen tämmönen American Diner. Lantern. Onks tuolla joku... Absintti shotti siinä pöydä. Oli vihreä. So I'm short staffed at the moment. Gabe tells me you've worked at a restaurant before. Couple years experience as a server? Mennäänkö me Gaben hyvien sanojen mukaan vai kertaanko me come clean? Tunnustetaanko todelliset kuulumiset ja kuviot ja historiamme, mitä mieltä te oot? Come clean, go with the lie. Mennään Gaben tarina mukaan. Maybe not as long as that, but yeah. I've done lots of things. Mä oon ehtinyt tekee kaikenlaista. You want to work a shift? See if you might like it here? Sure. All right. So, we have a few folks that need checking on. Ducky and Diane over there. Steph over here. There's a table in the back that needs clearing also. Yikes, siellä on toi Mac. You can give the food orders to me, and I'll handle anyone here at the bar. All right? Got it. It's really nice to have you here, Alex. Thanks. Guess I'm a server now. Let's see how this goes. All right. Current objectives. Meidän tehtävät näkyy täällä. Check on Ducky and Diane. Check on Steph. Clear the table in the back. My dad was in the service. Ducky and Diane. So, check on. Can I get you two anything? Miss Chan. Here at last to relieve our suspense. Hi. I am Reginald McAllister III. Reginald. Ducky. To friends, former entrepreneur, now retired, and this young woman is Diane. Hey there, nice to meet you. I didn't realize that that we all knew
you were coming. Koko saa kenkylätiä. Yes. Gabe is generous with both friendship and information. You're from Portland, right? I moved here from DC 6 months ago. How are you finding the small town thing? No, mä oon ollut täällä 2 tuntia. Ehkä vähän outoa, musta tuntuu. I've been here one day, and I've already hit my hug quota for the year. She's funny. Diane is a geologist, recently working as a process manager. Kaikkia yhdistää nuo kaivokset. I'm glad there's another newbie around here, too. Can I get you anything? Oh, yeah, we're super hungry. I'd love a pie special with fries. Cheeseburger with mushrooms, and my usual to drink. Jed will know what to do. All right, I'll go put that order in. Thanks. Hamppareita sienellä. Et sä lisää sieni hampskariin. Hei, Jed on vähän punaisena. What's up? Damn boys, always fighting. Time to grow up. Should have seen Gabe go at it with Dad. He's come a long way. Okay, se murehtii sitä tappelua mäkin ja Gabe välillä. I've got an order from Ducky and Diane. Go ahead. Oh shit. Burger with mushrooms? One burger with mushrooms. Nää pitää muistaa. Uh-huh, and? Pie special with fries, sen mä muistan. One pie special with fries. Menikö se väärin se burgeri? Ducky asked for his usual? Yeah, he did. Menikö se väärin se burgeri? Menikö se juustohan premissa? I keep a personal bottle for him. No niin. Reginald the Third tulee suuttumaan minulle. No, wait. I bet Ducky took that bottle upstairs last night. Yeah, he and Gabe went on carousing sheesh, long after closing. Burgeri, voi perhana, oh, yeah? Perhana, nyt mä suutan, yeah. Voi. Serves him right if you ask me, but feel free to go upstairs and look for it. I'm sure he'd be grateful. Okay, maybe that's oh, if kyllä. You can't find it, Deputy Pike was with him. Might have some idea. He's usually in here around now. Probably arriving soon. Bursa mikä bursa pilalla joka tapauksessa. Jos siihen sieniä laittaa. That can help me find Ducky's prized whiskey. Nyt mä ärsytän, mun tekis niin mieli mennä tohon reload last checkpoint, mutta se taitaa olla tää kohta. Mä olisin voinut äsken ehkä kelata, mutta nyt me nähdään mikä menee pieleen, mitä tapahtuu, mut hakataan. Hei, me voidaan fiilistellä tätä. Haven is nice. Just wish it felt like home. Hope we both get there soon. Uuteen tottuminen vaatii. Pystytäänkö me fiilistelemaan tuota Duckia? New miner. Company. Once you get used to how they operate. Starting over from scratch like this? Yeah, that's what people keep telling me. Fucking terrifying is what it is. You're telling me. The ropes, I feel you. Kaikki uusi pelottaa muakin. Check on Steph. Hoidetaan se alta pois. Mä checkasin vaan sen juomaan, Alex, en Stephia. I'm Steph. Hey. Just seeing if you need food or anything. Oh no, I'm good. Thanks though. Ei tarvitse keskittyä muistamaan. Sorry I couldn't hang out at the record store. I've got some time now though if you want to chat. Se istuu Ryanin kanssa. What are you working on? Is that record store inventory? No. It's character stats. Do you know what a LARP is? Kerro vaan. Haluat kuitenkin kertoa. Live action roleplay. It's like a tabletop role-playing game, but acted out in real life. Costumes, foam okay. Weapons, beanbag spells. It's great. Gabe was talking about a LARP with Ethan. Thank you, yeah, it's next week. They're coming with me. It's their first time. I'm so excited. Would you ever want to join us sometime? Mä en ehkä osaa eläytyä. It sounds cool, but I'm sure I'd feel too self-conscious doing it. That's fair. Playing with the right people helps, though. What are you sitting with, Dr. Ryan? So, are you here with somebody?
or... That's Ryan's stuff. Apparently he ditched me for Gabe. They went to get first aid. Being a hero again. Ryan's always doing that. It's a Lucan family thing. Have you heard about Jed's rescue? It was a big deal. Back when he was a minor, he saved... I can't imagine. Alex wants an earload of Haven trivia just now. Sorry, Jed. Mm-hmm. Herkkä paikka toi joku sen pelastus jostain kaivoksesta. Selvä. Ehkä se tulee joskus vielä ilmi. He doesn't like to brag, but there's stuff about it all over the place if you look. Interesting. Okay. Okay, back to work. Mä nyt rupea kysellä sen shotista mitä. Okay. There must be something around the Black Lantern that can help me find Ducky's prized whiskey. Ja yritän etsiä first aid kit. Se on siinä. Siitä yritettiin hiilata sitä yhtä kaveria. Mennäänkö me vähän fiilistellä? Mikäs tää on? Oh hey, someone made a course about my life. Finding gratitude in the midst of chaos. Meille sopiva kurssi. Still want to hit the trails later this week? Edes putsaamassa pöytä ja moristetaan. Yikes, Mac. Shit. Now Mac's scared. Pelkääkö se mua? Eikö se ole hyvä vaan, että meillä on semmoinen niinku... At least he's not freaking out anymore. Henkinen yliote siitä. He won't make me lose control. Yeesh. Glad I'm not a 19th century miner. The tech board used in Taylor Mine around 1880s. Each miner removed his... check tag as he entered the mine and replaced it on the bird when he safely exited. Oh, mielenkiintoinen tapa trackata sitä, että ketkä on mennyt kaivoksiin. Haven seems pretty proud of its mining history. Sä laitat tohoista, kun sä tulet pois sieltä kaivoksesta, niin sit sä otat sen pois siitä alusta sen lavan. Eli noi tyypit on varmaan kuollut sinne vai kun ne tagit on tossa. Kuinka lähelle me voidaan mennä? Idiot. You're gonna lose her. You're gonna lose her and it's all your... Okei, no mä oon iloinen, että sä mietit noita. Mm-hmm. Sä syytät ittees siitä, että sä menetät sun mimmis, kun sä räyhäät tolleen. Voidaanko me vähän pelata? Voidaanko me vähän pelata? Ei, me ei voida pelata tota ajopeliä. Battle with Dawn? Ei me nyt pelata. Tehdään työt ensin. Me täytti vielä se viskipullo. Pyytääks se anteeksi vai kiertääks se mut kaukaa? Holy shit. Can I talk to you real quick? What do you want? Listen, what happened upstairs was fucked up, right? Mm-hmm. From both of us. Johtu susta, by the way, mutta sä et sitäkin tuu tajumaan. Mä yritän nyt puhua niin normaalille ihmisille tässä, eikä syytellä liikaa. But Riley's headed over here. She's pretty heated. I don't think it helps to recap all the gory details, you know? Sä haluat, että mä valehtelen sun puolestas vai so you're pelastan sun nahkas? You want me to lie to cover your ass. No. No, just like, let me handle it. Okay, Mac Miller. Look, she's gonna break up with me otherwise. We've been together 4 years. Eskä oppi kohtelemaan sitä niinku... She is the best thing that's ever happened to me. Se on sen arvonen. So please. Tää Mac on okay. Help me out. Korville sieltä saada. Ja niinku saikin. I don't know, man. Shit. What the fuck is wrong with you? Oh my god. Look at your face. No, it's okay. Älä yritä. Ai. Even. What were you thinking? Se tulee raivoamaan nyt, kun toi murehti Gabein perään. Where's Gabe? Oh, man. Oh, no. Why do you give a shit? Oh, niinpä. Kato, mä sanoin. Because my boyfriend just got into a fight with him. I swear. This is it. You better have a good explanation or... We're done. Meiks mä nyt väliin? It's not my fault. I just wanted to meillä talk to the guy. Meillä tulee varmaan päätös, about, about you? About why you guys are meeting behind my back. Okay. So how did the fight happen?
The bastard sucker punched me. Hetkonen. Okay. No niin, sitä minäkin. Muistatko, kun täällä on täällä lakana? Definitely started it. Eipä startannut. Sä tulit... Oh god. Were you there too? No niin, chat. Mitä mieltä te olette? Call out Max bullshit vai vähennetäänkö? Halutaanko me nyt sille... Mitä? Halutaanko me lisää draamaa vai otetaanko me... Vältetään turha trouble. Mun mielestä voitais pitää kyllä. No, mä otan illalla. Katsotaas. Mitä ihmiset sanoo? 102 ääntä. Ja 73% sitä mieltä, että call out Max bullshit. Mä oon ihan oikeesti samaa mieltä. Se tulee aiheuttamaan kyllä aika paljon turhaa kitkaa tänne. Mut mä uskon, että toi tyyppi ei tuu ikinä oppimaan sen virheistä. Se tajuu itse sen pään sisällä, että se on menettämässä ton naisen, koska se on ihan täys kusipää. Mut silti se on tässä silleen, että no kunhan nyt valehtelen, että mä pääsen tästä ongelmasta. Me ollaan kuitenkin oltu 4 vuotta yhdessä ja silti tuskin mikään tulee muuttumaan, vaikka se niin kovasti itselle uskottelee. Joten let's call Max bullshit. Mä oon samaa mieltä kuin 73% chatissa olleesta. Yeah, I was there. Max telling you a whole bullshit. Oi. You know what? That doesn't even surprise me anymore. Oh. So what really happened? Riley. Mac barged in, accused Gabe of sleeping with you, sucker punched him, and then kicked him while he was down. Riley, listen. Mm-hmm. What happened to Mac's face? Sano, että mä hakkasin sen. I did that. Let's go. Well, good. It sounds like he deserved it. Yes, oikein. Thanks for telling me the truth. Riley, sä tiedät. Wait, are we okay? Are we okay? Are you fucking serious? I'm so embarrassed by you right now. Toi Mac on idiootti. What do you think, you fucking idiot? No. Let's go. Me tehtiin oikein. Alex Chen? Assaulting Mac Loudon on your first day here, huh? Yikes. I'm Jason Pike, the deputy sheriff. I'm gonna have to take you in for questioning. What about Mac? Mac assaulted Gabe. He's the one you want. Your face. You should see your face. Hupiukko. Voi jumala. No, I'm only kidding. Nobody's in trouble here. Gabe and I just like to prank each other. Tietää amerikkalaisten poliisien. No, tietää amerikkalaiset poliisit, niin... Pranked by a cop before. Mä olisin kyllä ollut kummatuksissa. Naurattaahan se. Can I buy you a drink? Mä oon töissä. Maybe. I'm working right now. Well, I'll be at the bar. You want one, you just come by, okay? Okay, Pike. Okei. En nyt tiedä, onko toi hyvä poliisin toiminta, jos totta puhutaan. Dispensary coupons. Coupons for weed? What a time to be alive. Okay, recreational and medical. 20% of any product. Flowers, candies, cooking butter. Kuponkeja. Missy touhuihin. Avon seems pretty serious about this festival. Award. 19 lives? Jed is a real hero. Jed Lucan for unflagging courage and outstanding devotion to duty in saving the 19 lives of his team. Tästä se varmaan puhuu se Steph tuolla aikaisemmin. Noita fiilistellä, mitäs tää meinaa? Christ, she did that to that guy's face? Steering clear. Aw, I'm already making friends. Parasta, että nää puhuu vaan musta täällä. Maybe you'll see a circus one day. Once I'm better with crowds. Restaurant Revier. Unusually personable staff. Nicely done, big bro. 4.9 tullut palvelusta, 4.2 sisustuksesta, mutta ruoka sanoo vaan 3.7. Herran jumala, että tulee heti semmonen fiilis, että mä halusin jonkun tommosen mehevän, hyvän hampurilaisen. Mä oon nyt ollut ihan hulluna hampurilaiset. Mä oon koko kesän tehnyt vaan mieli hampurilaisia. Mä oon tehnytkin niitä tosi monta kertaa, mutta mulla on jatkuvasti vaan sellainen hampurilaisiima. Milloin tää hampurilaisiima loppuu? Is there anything this woman can't do? Nope. I don't care. I don't care. Okei, meidän täytyy kertoa, että...
meidän tehtävät on tehty, mutta käydäänkö ensin, musta tuntuu, että toi on vaan ekstra tehtävä, missä me miellytetään jediä, niin käydään settimässä se viskipulla, että me saadaan tarjoltua edes oikeanlainen juoma tolle tyypille, jonka hampurilaistilaus me niinku ryssittiin ihan täysin. All right, let's see if I can find Ducky's whiskey up here. Whiskey battle. Mä veikkaan, että se voisi olla jossain täällä. Might as well check in there. Search. Ooh, now I know where the ramen is. No whiskey though. Ramenit löyty. Liquor. Siellä on ainakin viinaksia, katsotaas. Taitaa olla siellä takan yläpuolella, mä veikkaan. Nope. Siellä oli kans lisää. Nothing. Muistin juuri, mehän ihailtiin niitä tossa aikaisemmin. Siinä oli joku pullo. Olisiko se kuulkaas täällä? Nyt on niin monta vaihtoehtoa. Täällä on varmaan kuulkaas otettu. This all looks really fancy, but... Ai ei. No rye whiskey. Ja rye whiskey. Teet sieni hampurilasi, niin loppuu se himo. Totta. Siihen se muuten loppuu, kun mä näen sen sieni hampskarin. Onko se täällä päällä? Täällä. Board game. Entäs tää? Se jemmattu johonkin. Sword. Couch. Mitäs se on joku tyynyn välissä? Se on kuulkaa siellä. Ha! Äity. Small batch tai joku spessu juoma. I'll take it. Found us upstairs. In Gabe's couch. Juot itses nyt humalaan tästä. Really? Ja tota, et sit unohdat sen hamparitun. Many thanks, Alex. Put in a good word. Well, it's my first day working here, so... Yritän nuoleskella sitä. She's a go-getter. Can I pour you a glass? No, no. Allow me. Mm-hmm. Tarvitsä mullekin. Jaiks, mä oon töissä. I'm on duty. To Miss Alex Chen, a most tenacious detective. Mm-hmm. To Alex. Yes, juhlitaan nyt ennen kuin se hamppari tulee, sit mä voin lähteä menemään. Se hampurilainen. No, hyvä. Mä halusin oppia juomaan viskejä. Ei, musta tuntuu, että mun ilme olisi toimi, ja noin neidellä oli. I've done what Jed asked me to do. I should see if he needs anything else. My dad was in the service. Are you finished up with everything you want to do? Mm-hmm. Yes? Yeah, I took care of everything you mentioned. Is there anything else you'd like me to do? Nah, the boys should be back soon. Sopivasti. Well, speak of the devil. How you feeling? Not great. Not awful. I got Alex covering for you. For real? I got you, homie. We need to talk. I'll be on the rooftop, okay? Okay. Okay, cool. Stop. I think that's enough for today. I don't know what kind of place you worked at before, but you got a ways to go. You can't keep an injured man waiting. You better go upstairs. Thanks. Toi kuulosti tosi we'll pahalta. Mä ajattelin, että se sanois siitä hampurilaisesta. Okay. Se ei time to talk to Gabe. Niitä mitään. Ehkä taisi toi kommentti liittyä siihen. Okei, me ei ehkä jouduttu kohtamaan. Tai sitten tietysti mitä, toi on se jätkä, joka tulee tuolla kadulla sille ihan yhtäkkiä, kun mulla on ajatuksissamme, niin se pistää käden olkapäälle ja sitä oikein puristaa. Sitten me ollaan silleen, mitä? Sitten on silleen, jäi se juusto siitä burgerista viime kerralla, mut... Tän kerran mä annan anteeksi, että se heilauttaa silleen, kyllä se siitä. Se on just semmonen äijä. Vähän liian hieno tää kämppä kyllä oikeesti. No mistäs me nyt puhutaan? Tosta meidän kohtauksesta. Voidaanko me vaan unohtaa se perusteini, angsti ja niin poispäin, eiks niin? Eiks tommonen selitys meni läpi? Eikä mitenkään. Mites sun leuka? How's your jaw? Is the pain bad? Sano nyt jotain. Oh man. Look, Gabe,
I'm really sorry. Well, to say less of it. Oh. Yo, beer. Let's. Jos mä olisin sisko. Mä oon niin huono ihmisten kanssa, että mä olisin varmaan just tommonen. Sen sijaan, että me puhutaan, niin mitäs me vaan otetaan bisset? What? I... Piilotettu. Do you have a cooler over there? Odottamassa oikeeta hetki. I like to hide beers around the house. Because, well, you never know. Mm-hmm. You never know what? You just never know. Sä oot vähän mystinen nyt, vähän turha mystinen. Need a manager for your underground cage fighting career? Yikes. I'm really sorry. How many bones have you broken? Like, on other people? Dude, I'm so sorry. I didn't mean to hurt you. Don't apologize. I'm fine. Suomalainen keskustelu. Hyvin sanottu. Guess I never realized. Se, että mä oon hullu, mä en, että mä pystyn viestä sutkin. That I'm a crazy person? No, come on. I never realized what your life must have been like. On your own. It was fine. You know, when I pulled you off the Mac and you hit me, I was angry. Then I thought about how you took him apart. Olisiko nyt hyvä hetki avautua meidän historiasta? Meillä on hetkeä nähty. Kids in foster care fight a lot. I learned how to defend myself. I'd say. I can tell there's something going on with you. Something troubling you. Maybe it's time you open up. It's coming all about. I want to talk to Gabe, but what can I even say right now to explain what happened with Mac? Otako meidän historiasta vai meidän kyvystä? Mä en itsekään oikein ymmärrä tuota kykyä. Tavallaan mä haluaisin, että me kerrottaisiin siitä, että me ehkä opittaisiin itsekin siitä lisää. Mut sit taas tavallaan me voitaisiin kertoa vaan sit meidän historiasta. Se on kuitenkin etsinyt meitä kauan ja mekään ei tiedetä sen historiasta. Okay, Power on nyt ainakin chatin mukaan. Mä en tiedä, miksi tässä ei ole sitä votea. Okay, Power, puhutaan siitä. Se ei varmaan kyllä usko meitä, musta tuntuu. There's something off about me. I know what other people are feeling. I can see these auras around them. No, tää on helpompi selittää, kun aikaisemmassa pelissä on ollut supersvoimia, millä on pystytty nostamaan asioita. If they're angry or sad or afraid, I feel it too. And then I lose control. And this has happened for a long time. Like Mac, I felt all that anger like it was my own. I think it was pretty clear that Mac was angry. It's more than that. He wasn't just angry at you, he's angry at himself. Mac on pahas paikas. He thinks he's gonna lose Riley. I
Did Riley tell you that? No. No one told me that. I just feel it. That guy's a monkey. How old? You sure it's not just, you know? Mm-hmm. It's not just in my head, Gabe. I promise. It's not from meds or stress or trauma. Sinänsä toi ei ole mitään erikoista, koska moni on sanonut, että ne tuntee ihmisistä tuommoista auraa, mutta ehkä sille on helppo monien nauraa, koska se tuntuu niin ehkä älyttömältä ajatukselta, mutta toi ei ole mikään super paranormaali asia. Se on vaan toiminnan. It doesn't work like that. It's only when you feel really strong emotions. Oh. I don't expect you to believe me. No one does. So you can actually feel what other people are feeling? Yes. You're like going inside their heart. I guess I am. Dude, you have superpowers. You're fucking with me, right? I'm serious. Did you listen to anything I just said? This is terrible. Okay, maybe superpowers is a bit strong. It's just, I have no idea what's going on with people half the time. Charlotte's teaching me how to improve my emotional intelligence, but this is on another level. You can get in there. I mean, that's really special. Ainakin se uskoo. Se ei ole heti silleen. Noni, chat, mitä mieltä te olette? Special vai broken? Mä koen, että se on special itse. Mun mielestä se on special eikä broken. Ei siitä pitäisi itseänsä ehkä sättiä, jos sulla on tommonen kyky. En mä niinku, se on varmaan itteensä sättinyt jo koko sen elämänsä tähän pisteeseen asti. Se on erilainen, outo rikki, koska se on tommonen ehdottomasti special mun mielestä. Mut kiinnostaa nähdä, mitä mieltä te olette. Special, 82%. Me ollaan samalla linjalla. Special. That's really your take on this? Sä loukkaannut tästä näin. Totally. I mean, it's whatever you make it, right? Hello, Alex. Come on. Se yrittää ymmärtää. Sä selitit sille aika oudon jutun, mitä varmaan on ihan uutta ja erikoista. I'm here for you. Don't forget that. Gabe on bro. Gabe on bro. Oikeesti. Gabe on bro. Arvosta sitä. Kiitos, Alex. Sä ymmärrät. Tin tin. Hölökyn kölökyn. So, when were you going to tell me about the guitar? Oh, shit. You found it. It was supposed to be a huge surprise. Mä kävin nuuhki koko kämpä. Totta kai mä löysin sen. Well, what do you think? I love it. I love it. Thank you so much. Of course. Welcome home. Oh, hey dude, what's up? Sieltä tulee joku mulkku, kuten Mac. Is Ethan up here? Oh, no, he was heading home. Ethan? He was, but I haven't seen him in a while. Se on mennyt salaa sinne kaivoksille, koska se on tyhmä ja se on lapsi. You don't think... Siitä on sanottu, että et saa mennä, niin sit se menee. Maybe. Sitä on kielletty menemään. Fuck, maybe he did. What is it? Fucking kid, nyt mä voin sanoa. If he actually did, we need to move. Now. Let's go. No nyt voi sanoa, että fucking kid. Okei, nyt mä oon messis. Fucking kid. Oh, man. Miksi lapset on tommosia?